Täällä ollaan. Terve. Siinä olisi Uros Areenan työmaa tällä, mitä nyt täältä pystyy näkemään tältä alhaalta. Siinä se ulkokuori pikkuhiljaa alkaa olla kunnossa ja toiselle puolelle nyt ei pääse kattoo mitään. Tuolla tulee estot. Siinä menee estot sinne, ettei pääse. Joo, kyllä se siitä syksyyn mennessä varmasti kunnossa on, että pääsee sitten Ilves ja Tappara pelailee sinne. Hyvällä mallillahan tää on, vai mitä? Tämä on tosiaan tässä, jos joku ei tiennyt, niin poliisilaitoksen viereen tämä tulee tähän hyvin lähelle meikäläisen taloa.